Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Slinkon takaisin Minecraftin parissa. Viime kerralla me saatiin tää meidän koti niin kuin periaatteessa valmiiksi, tai tää talo. Me tarvitaan itse asiassa hiukan vielä näitä puita, mutta muuten tää on periaatteessa valmis. Ja mä sanoin, että me tehdään varmaan vielä ehkä tuohon toi parveke todennäköisesti, katsotaan tehdäänkö. Ja sit me tarvitais pitäisi lähteä pikkuhiljaa takaisin, mulla alkaa ruoka loppuu ja mä ajattelin, että mä saisin sieltä kotota sitten ruokaa. Katsotaan, jos me käydään ehkä sittenkin sitä ennen seikkailemassa vielä kuitenkin jossain nopeasti, koska meillä on tosiaan niitä muutamia juttuja, mitä meidän pitäisi vieläkin löytää. Eli tosiaan se viidakko, sen takia, koska sieltä saa vesimeloneja, mitä mä haluaisin, niitä saisi käytetty sitten sellaisten potionien tekemiseen. Ja sit mä tarvisin myös... Mitäkään muuta? No se niitä endermaneja ainakin. Ja joku aavikko jos löytyisi, niin siellä ainakin pystyisi sitten niitä endermaneja helposti katsomaan. Mut joo, mä otin nyt tosta noita puita, että me saadaan tänne näin noita... tehty se lattia loppuun. Joten mennään tekemään se. Ja tosiaan ruoka alkaa pikkuhiljaa olemaan lopussa. Tehdään noi, otetaan tosta noin. Hetkinen, tuolla archeri. Miksei mulla miekka? Mun piti syödä äsken, ei! Ja sit muuten mä huomasin tossa näitä videoita pistin julkiseksi ja muuta tällaista ja kattelin niitä itsekseni. Niin huomasin sellaisen jutun, että mulla ei tosiaan mulla ei ollenkaan housuja eikä kenkää. Et mulla on niinku pikkuhiljaa tippunut matkasta ihan kaikki tavarat. Tonne mä tarvin tulla se vähän noin. Ja tehdään vielä tähän näin nyt se parveke tai sellainen, koska tää on tosi ahdas tällä hetkellä muuten. Mut joo, mun pitäisi tehdä ne kanssa ne kengät ja muut tollaset takaisin, ettei mä ihan ilman vaatteita täällä näin pööpöilemässä. Otetaan tosta noi. Laitetaan siihen tällainen koroke. Ja itse asiassa tonne meidän pitää sit muuttaa itellemme toi. Noin. Niin tähän tulee tällainen. Mä en tiedä, teekö mä tästä vielä, tehdään tästä vähän vielä isompi. Noin, ja itse asiassa ei tehdä tätä korokat, se oli huono idea. Otetaan tosta noi kenties pois. Kaikkiko? Kyllä. Tosta lähti vaan yksi liikaa, noin. Hetkone. Joo. Se ei haittaa mitään, että se on tollanen. Noin, sen saa sit tuolta alhaalta. Ja tohon tulee sitten aitaa tälleen, noin. Niin se on aika hyvä silleen. Mä luulen, että mä voisin jättää tätä tällaiseksi, oho, avonaiseksi, niin se voisi olla ihan nätti periaatteessa. Laitetaan tohon vielä... Oho, eikö joo, laitetaan. Meidän sanoo, että ei laitakaan, mutta laitetaan tollaset portaat tähän näin, että se vähän tuo siihen tollasta... Oho, no voi hitsit, mä en ehkä vähän liian pieni talo, sanotaanko näin, kun koko ajan tippuu, mutta... Ei anneta sen häiritä, eli laitetaan noin vielä tonne noin, niin... Mä kutsun tätä nyt sitten valmiiksi taloksi. Tää on tällainen hieno pikkukämppä, mikä on nyt sitten meidän tällainen niin sanottu loma-asunto. Mutta joo, lähetään sitten katsomaan vaikka tonne suuntaan vähän sen. Mennään sinne suuntaan hetken matkaa. Jos sieltä ei löydy mitään, niin sit niin me lähetään takaisin kotiin. Mutta tarkoitus olisi tosiaan löytää sitä... Oho, siellä on creeperi. Tarkoitus olisi löytää... Ai niin joo. Koko ajan mä keskeytän itteni ihan ite. Löytää sitä viidakkoa, tai endermaneja, tai ihan mitä vaan, tai jotain. Tehdään meille nyt kengät ja noi nyt kuitenkin, koska miksi ei. Ja joo, noin. Lähdetään sitten matkaan. Ja katsotaan, mitä tulee vastaan. Täällä on jostain syystä kaikki vihollisia yhä. Ai niin, pitäis löytää muuten se meidän Ender-portaalikin. Ender, joo. Ei, kun mikä. Nether-portaali. Se pitäis olla tässä jossain lähistöllä. Hetkone. Nyt mä oon hukannut mun Nether-portaali. Miten se on mahdollista? En mä taju. No se me ehitä myöhemmin kattoo. Mut joo. Mulla on tässä nyt sellainen tilanne tällä hetkellä näitten videoitten kanssa, että... mun mielestä tämän videon jälkeen seuraava video tulee olemaan täällä on se Nether-portaali muuten. Niin tulee olemaan
uusi tota noin, sarja, joku uusi sarja keskiviikkona, koska mun mielestä mulla nyt päättyi se mun parkour-sarja just viime keskiviikkona, niin mä voisin heittää tuohon noin sellaisen kyselyn. Mulla on muutama vaihtoehto, että mitä mä tuun. Mä en ole ihan varma vielä, että saanko mä mahdollisesti niitä vaihtoehtoja, mutta siinä kohtaa, kun mä julkaisin tämän videon, niin nähdään, että onko mulla muutama vaihtoehto, mitä mä voisin tota noin, toteuttaa sillä tota, siihen yhteisöpelien tota, paikalle, niin olisi kiva, jos te pystyisitte äänestämään, niin saatte vähän itsekin vaikuttaa siihen, että mitä te saatte nähdä, tai mitä haluatte nähdä, niin olisi kiva tietää myös se, että mitä haluatte nähdä. Ja sitten heittäkää myös kommentteihin ideoita uusille tota, niin, yhteisöpeleille, eli just niinku jotain niitä karttoja, mitä on jotkut muut tehnyt. Mut täällä ei näy missään suunnassa oikein mitään avointa. Tonne suuntaan mä menen vielä ja sit mä luovutan. Mut joo, kyllä huomaat, parkour-taidot on selkeästi kehittynyt. Tossakin meinasin tippua, mut ihan varmasti jos sen olisi niin paljon parkouria pelannut, niin olisin varmasti tippunut. Ehkä todennäköisesti. Täälläkin on vaan tosi tällaista tota noin, niin metsäistä maisemaa. Ei oikein missään mitään. Tää nyt ei kauhean hyvältä näytä. Pompitaan täällä nyt ja näytetään, että mä mukaan osaisin jotain pomppia silleen. Ja joo, niin tosiaan vastatkaa siihen kyselyyn. Se taisi mennä jo, mutta sieltä niin kun painatte tota infonapulla siellä oikein ylhäällä, niin siellä pystyy vastaamaan kyselyyn. Mulla on vähän testis nyt kans toi, että millainen toi on ja vastaileeks kukaan edes niihin kyselyihin. Että viime videossa mulla taisi olla sellainen samanlainen joku kysely, niin se olisi hienoa, että näkis vähän, että te katsojatkin olisitte aktiivisia tosiaan sielläkin suhteen, että pystytte katselemaan sellaisia vaihtoehtoja ja tällaista. Ja tosiaan aina mukavaa olisi sellainen aktiivisuus yleensäkin, että jos te kommentoitte, niin se aina tuo hyvän mieleen, että ainakin jotain mä oon tehnyt, että ja saanut jotain mielipiteitä herätetty ihmisissä, niin se on aina hieno fiilis, että jos teillä vaan tulee ihan mitä vaan ideoita ja tällaista, niin pistäkää sinne kommenttiin, mä vastaan sitten ja katsotaan yhdessä sitten, että mikä siinä ideassa on hyvä ja mikä huono, jos siinä on jotain sellaista katsottavaa, että jos mietitte hiukankaan, että jotain pitäisi mun tehdä tai jotain haluaisitte mun nähdä tai haluaisitte nähdä mun tekevän tai muuta, niin pistäkää vaan kommentteihin, niin mä tuun todellakin vastaamaan niihin ja sellaista, että älkää siitä huolehtiko ainakaan. Ja joo, täällä ei mitään näy. Mä luulen, että mä teen kyllä silleen nyt, koska mulla alkaa tosiaan oikeasti ruoka loppua. Tossa nyt sais toki ruokaa, mut sit mun pitäisi tehdä uuni ja sit mun pitäisi löytää hiiltä ja no hiiltä. Okei, okay, tekosyitä. Otetaan tästä hiiltä ja aletaan paistaa meille kanaa, niin voidaan tää yö vielä olla täällä ja sen jälkeen lähdetään sinne toiseen paikkaan. Ja kertokaa toki, haluatteko te, että mä oon mieluummin täällä vai haluatteko te, että mä olisin siellä toisessa paikassa mun niin kuin periaatteessa kotona. Että sekin on toki, että jos te ette ollenkaan halua nähdä mun seikkailemaan täällä jossain ihan muualla periaatteessa, niin pistäkää siitäkin toki niin kommentti, että tykkäättekö mieluummin mun olevan täällä vai siellä vanhassa paikassa. Ja sitten toki jotain ehdotuksia, että mitä mä voisin tehdä kummassakaan paikassa, niin se on aina hyvä juttu, koska mulla alkaa oikeasti vähän ole jo ideat silleen loppu, että mulla on nyt ne samat, että mun pitäisi sitä endiin päästä ja tällaista, mut kun niitä vihollisia nyt ei oikein näy tulevan, niin itse asiassa mä tarviin kans tota kiveä. Niin pitäisi jostain keksiä vähän jotain sivuduunia niin sille ajalle, kunnes mä löydän niitä endermaneja ja näitä. Itse asiassa mun pitäisi tehdä varmaan vielä itselleni kans vähän paremmat varustukset. Ja tosiaan se healing potionit olisi tosi hyvä saada niinku just sen takia, että sitten ei olla niin pulassa siellä endissä. Mut joo, paljon kaikkea niinku tollasta, mitä tarvis niinku, jos teillä on aikaa, niin pohtikaa, miettikää ja ajatelkaa asioita, niin olisi kiva nimittäin todellakin kuulla teiltäkin jotain. Koska tää on vähän
välillä menee siihen just, että mä vaan teen ja teen, mutta en mä koskaan tiedä oikein, että tykkäättekö te, että mä teen sellaista. Toki niin mun pitää itse tykätä siitä, mitä mä teen, mutta kyllä mä pelata tykkään, niin se riittää mulle. Että, ja ideoita on aina kiva kuunnella. Että joo. Otetaan tässä nyt nämä pari kanaa ja sit mä luulen, että tässä alkaa pikkuhiljaa tulee tää yö myös. Voisi heittää jotain pois, koska mulla alkaa tosiaan inventori taas ole ihan täynnä. Ovea mä en tarvi ja tuskin mä taas läpi ikä tarvi. Tuotan nää kanat tästä nyt pois noin. Ja sen jälkeen mulla jäi tonne ylös jonnekin aika paljon puuta. Mä voisin käydä katsoa ne, että onks mulla siellä kuinka paljon tota puuta jäänyt. Ja joo, mä en tiedä tarviiks mä, tossa oli jossain, tossa on niissä olisi lampaita. Niitä mä en varmaan tarvi tässä kohtaa. Niin otetaan noi puut vaan ja lähetään tonne noin, niin saadaan vihdoin meille jotain muutakin ruokaa kuin pelkästään tätä steikkiä, eli lehmää, eli pihviä. Vaikka pihvi onkin hyvä, niin voisi välillä monipuolisemmin syödä. Ja kuulemma kana on terveellisempää, niin se on aina parempi syödä mun mielestä terveellisesti, ettei liikaa tuu syötyä punaista lihaa. Se on kuulemma pahasta. Pahasta mulle ja sulle ja kaikille. Tehdään varmaan silleen, että mä nyt kiertelen tässä vielä ihan pikaisesti tänne jonnekin. Kattelen, näkyykö täällä mitään. Sen jälkeen mä lähden takas tonne kanojen luo tai tohon noin uunin luo. Täällä alkaa tulee yö. Niin voidaan ensi jaksossa vielä käydä taistelemassa näitä yön olentoja vastaan. Tässä on sen verran avoin tää paikka, että mä halusin jäädä tähän sen takia vähän pyörimään. Ja koska näillä avoimilla paikoilla just niin kuin näkee helposti niitä endermaneja. Ja niitä no tosiaan meidän nyt pitäisi jostain saada ja paljon. Itse asiassa mä en ole ihan varma, kuinka paljon mä niitä edes tarvitsen, koska mulla on niinku kuitenkin jonkun verran löytyy tuolta noin, niin kotota todennäköisesti. Ja jossain vaiheessa me voitais muuten mennä kans tonne merille, siellä on se uusi joku, itse asiassa se on joku 1.8 vai 1.9 ja nyt on jo 1.12. Mulla on vähän mennyt ohi nää updateit vähän tässä näin, oho, että tosiaan siellä on se joku meritemppeli, mihin voi mennä taistelemaan. Se oli se iso update, mikä tapahtui jo aikoin sitten, mistä kaikki varmaan tietää jo tosi paljon. Ja mä oon silleen, juu, ei niinku mitään hajuakaan. Että joku kertoo, että jossain täälläkin on kuulemma jotain laamoja tai jotain. Mä oon silleen, niinku, okei, hei, laamoja, mikä ne on. Niin. Mut joo. Mä luulen, että mä jään tähän nyt yöksi. Aurinko alkaa laskea. Ja me jatketaan ensi kerralla tästä. Ja jos mä oikein muistan, niin tuolla päin jossain on se mun ender. Nether-portaali. Voi kun se olisi Ender-portaali, niin ei tarvitsisi lähteä sitäkään hakemaan. Mut niin, jossain tuolpa jo se, ja aurinko laskee, ja kaikki on hyvin, ja muistakaa kommentoida, ja kommentoikaa kaikkea kivaa, niin mäkin saa hyvän mielen, ja kaikkea tällaista, ja ei kai mulla mitään muuta, ja se on moikka! Hei, kiitin kun otit tämän videon. Jos sä oot eka kerta täällä ja haluat nähdä lisää näitä mun videoita, niin pistä kanava saman tien tilaukseen. Mä nimittäin julkaisen joka sunnuntai ja keskiviikko uuden videon tälle kanavalle. Mut ei mulla muuta tällä kertaa. Mennään seuraavissa videoissa. Se on moikka!